Okay, cool. I'm ready. On. Sometimes I wake up and forget about the times we share when we were young. Those days seem so far away from me, but time comes slow. Kiitos, koska Kalle, me katsoin sun tarra tossa AK:n eessä. Mä en oo nähnyt tuota tarraa ikinä. Se näyttää ihan helvetin hieman tässä tarra. Plus 6 tää. Se on kiva, kun mä kysyin juuri... Ja sit mä vein sen patron passin, minkä mä saan siitä tehtävästä. Se on 400 lisää. Siis mitä battle pass? Patron. Oh. Siis tää saa... Mä kuolin, mulla on lakko niin... Aapo join amu. A troll player is driving to Turun mal... Join amu! Tääs.